Kuinka paljon mä tienasin massia mun ekana sisällöntuottajavuotena? Mä aloitin sisällön tuottamisen 4,5 vuotta sitten, ja silloin meitä lyhyt video sisällöntuottajia oli tosi vähän. Kuka ei oikein uskaltanut tehdä sisältöä, kaikki vaan katteli, että mitä nämä videot oikein täällä TikTokissa ja IG Reelseissä on. Se tarkoitti sitä, että meidän kanavat kasvoi tosi nopeasti, mutta samalla myös sitä, että mainostajia ei vielä oikein ollut tällä alalla hirveästi. Lähes kaikki yhteistyödiilit, mitä tuli, meni pääosin kahdelle yksittäiselle sisällöntuottajalle, jotka oli Veksi ja Jesus Geist. Kaikki kaupalliset yhteistyöt oli todella kiven alla ja niitä oli erittäin vaikea saada. Tähän päivään mennessä homma on kuitenkin muuttunut täysin ja varsinkin lyhytvideopuolella some on kaupallistunut todella paljon. Se tarkoittaa sitä, että jokaisella henkilöllä, joka uskaltaa tai haluaa tehdä sisältöä tänne someen videoiden muodossa, on mahdollisuus tehdä erittäin hyvää sivutuloa tai jopa päätuloa. Eli jos oot jo aloittanut, jatka ihmeessä. Jos et ole vielä aloittanut, mutta haluisit, tee se tänään. Nimittäin mä elän jo tällä, mutta silloin kun mä aloitin ensimmäisenä vuonna, mun tulot somesta oli 0 euroa. Vaikka mä tein vuodessa joku 250 viraalia lyhytvideota TikTokkiin ja IG-riesseihin.